Mainostoimiston valinta on kuin avainhenkilön rekrytointia. Kuun ja raketit taivaalta lupaavien ehdokkaiden joukosta pitäisi osata poimia se oikeasti firmaa hyödyttävä huipputyyppi, joka sitoutuu nöyrästi omaan hommaansa, mutta pyrkii silti kunnianhimoisesti koko ajan parempaan. Sellainen, joka yllättää kerta toisensa jälkeen lyömällä pöytään enemmän kuin pyydettiin, sooloilematta. Palapelin rakentamisessa kun auttavat vain ne palat, jotka sopivat yhteen muiden pöydällä olevien kanssa. Koska valinta vaikuttaa olennaisesti koko yrityksen tulevaisuuteen, saisi tulevalta kumppanilta löytyä kykyä paitsi etukäteen ajateltuihin tehtäviin, myös niihin, joita haastattelussa ei vielä tiedetä tarvittavankaan. Ja vaikka kokemus on karsinut työnteosta kaikki turhat liikkeet, pitäisi repusta löytyä yhä sitä uutta luovaa lapsuuden intoa sekä ikuista oppimisen halua, joiden avulla kaiken voi kyseenalaistaa eikä mikään ole mahdotonta. Mutta mikä erottaa menestyjän massasta? Esikuvan seuraajasta. Näkemys. Kilpailijoiden kirjavasta joukosta muiden yläpuolelle nousee se, joka pitää katseensa kaukana horisontissa, muiden keskittyessä kengän kärkiinsä. Tiedäthän.